N'approchez pas. What? T'es vrai. Là-haut. Eccolo. Ääri, mä ymmärsin, että se oli pelkästään pistollit, mutta sulla kuuluu olevan joku sarja tuli aseen siellä. Fuck. Missä se on? Kyllähän katon! Tämä on niinku no win situation mulle, jos mä häviän teille, niin sä valitat mulle, että sä hävisit känniläisille taas, jos mä voitan teille, yeah. Niin sä oot silleen, että te vitun tryhardin voi tapaat meidät, sä kait känniläiset. Joo, sä tässä pikkuhuoneessa. Osa on granaatti. Fuse. Ai niin. Dernier agent allié. Ha! Toffe kertoo, että sä oot pikkuhuoneen ja sitten kaivannut Fusetin pikkuhuoneen sitten. Et sä justiin mikä... Ash. Vittu, tosissa se pistoli kanssa. Downasin se äijä, joka on siellä tornissa. Nice. Ash on vielä tuo. Saat tappoa kyllä tästä. Ootsä se, joka on siellä tornissa? Mä luulin, et se on Jan. Oi! Mitä? Yritä ulos. What? Mä löin sua! Et mun kuvas. Okei. Okay. Et sä nyt sillä sitä saa, sillä on hossu. I don't give up. Fuck. On y va. Jan? Joo. Jan. Juoksee pois sen kanssa. Okay, on push. Hoha. Mä lyö. Siinä nurkassa. Hoha. Ootsä tosissas, Jan? Ei vittu, miksi mä ollu maassa? Pitäis pelaa enemmän blitziä, anteeks. Vittu kusipä. Tryhardaa taas saatana. Tryhardaa pelaa blitzillä. Miten sä pääsit tuolta saa? Ei, vaan ei se vaan, miten sä pääsit? No vittu kävelin hitaasti. Mä katuin tota noin saatana. Eikö kattonutkin Toffe? Katto, se katto vielä sinne päin, joka oli se hauska, että sä olit Solid Snakeannu sun ties ihan siihen se eteen. Mene avaa sen takaa, se on sitten. Vittu. Ne teki meille reijä. Ei tarvinnut tehdä reikää. Vittu, nyt sä teit sille saatana reijän sille oikeesti. Osku masterclass oikein. Kyllä mä se tiedän, että se oli tossa noin, mut mä kuvittelin, että se ei kato laukasi sitä. Mä en päästy siitä karkuun. Aivan täydellinen. Kato nyt kuinka pitkälle mä pääsin ennen kuin se räjähti. Se olis pitänyt räjähtää aikaisemmin kyllä. Mä ois tullu läpi sit mut. Joo, ei mitä. Se jätti Kleikan sinne. Joo, mä näin. Se ei räjätit sä ittees ton äsken? En. Älä kuvittelekaan, että vasta... Se otti hostake. Okei, ei! What? Tossa trikkerasit sen kleikan, niin se tappoi sen hostake. Kato, tässä toi pikku paska, mikä tossa sun edessä oli.